No niin, sitten päästään hommiin ja aloitetaan tämän viimeisen paikan kasaus, mikä tästä kämpästä vielä oikeasti puuttuu. No, aina puuttuu jotain, mutta tämä on nyt kuitenkin tämmöinen, oikeasti keskeneräinen asia. Niin, hihat on kääritty, niitä ei ole. Ruvetaan hommiin ja mä laitan tätä menemään niin nopealla tahdilla, kuin pystyy laittamaan, ja video laitetaan vielä kovemmalla, niin katsotaan minkälainen tästä sitten loppujen lopuksi tulee. Niin lopputuloksesta kuin tästä varsinaisesta videosta. Ei muuta kuin ottakaa kiinni tuolista ja nauttikaa.
No niin, nyt se sitten on saatu valmiiksi. Vielä puuttuu tuolta sivusta ne 4 rimaa. Ne odottaa tuossa yläkerrassa. Kävin niitä jo ostamassa, mutta maalaan ne nyt tuossa sitten myöhemmin ja laitan kiinni. Mutta muuten keittiö tai alakerran baari, niin kuin siksi niitä nimitän, niin on nyt sitten valmiina. Hieman tässä kesti, koska jouduttiin odottamaan sitten putkimiestä ja sähkömiestä ja sitten heidän aikataulut oli heidän aikatauluja, mutta nyt työ on valmis ja käydään hieman läpi, että mitä sitä tuli tehtyä. Keittiö itsessään on puustelin keittiö ja me hankittiin, yläkerta oli tietysti se alku, mihin sitten lähdettiin kilpailuttaa ja kilpailutettiin jopa, oliko meillä 6 keittiövalmistajaa ja loppusuoralla oli sitten Noblessa ja Puustelli. Ja itse tykkään näistä valoratkaisuista, niin niissä Noblessa ehkä on hieman edellä ja teknisesti pystyy tekemään hieman teknisempiä ratkaisuja jopa siihen keittiöön ihan sen massiivisen tehdastuotantonsa takia. Mutta loppujen lopuksi sitten kuitenkin Puustelliin päädyttiin ja ehkä yksi syy oli sitten tämä Puustellin musta taso ja meillä teema tässä kotona on mustavalkoinen ja musta sinänsä on ehkä vähän haastavampi materiaali ja valikoima ehkä on hieman vähemmän. Esimerkiksi valkoinen ja valkoinen marmori, niin sitä valikoimaa on, mutta sitten kun se käännetään mustaksi, niin sitten sitä onkin vähän vähemmän. Ja Puustellilla oli tämmöinen täysin musta taso ja tämä on nyt sitten laminaattitaso. Taso on TMK 30 Graphite Black niminen taso ja laminaatti sopi nyt meille sitten sen takia, että meitä tasoja tuli aika paljon ja jos olisi otettu kivestä, niin se kustannus olisi ollut aika huomattava. Niin laminaattitaso nyt sitten siinä säästää ja edelleen ajatellaan ehkä meillä sitä, että kun meillä on lapsiperhe ja on kissojakin täällä, ehkä koirat nyt olisi vielä enemmän sitten uhka, mutta kuitenkin niin sen pitää kestää sitten sitä kulutusta ja jos jotain käy, niin ehkä se sitten laminaattitason uusiminen on kuitenkin sitten mukavampaa hommaa kuin sitten kivitasoa uusia. No, laminaattitasoon juuri tähän kyseiseen malliin ihastuttiin ja ehkä se oli sitten se lopullinen niitti, että Puustelliin sitten päädyttiin ja sitä kautta sitten tuetaan myös sitten suomalaista osaamista. Itse kaapin ovista niin ei lähdetty mihinkään erikoiseen ovimalliin, vaan kyseessä on ihan tavallinen kalusteovi. Puustelli mainostaa sitä vähäpäästöisenä, mutta kyseessä on lakattu kalusteovi, 16 millinen paksu, TML 16 on kalusteoven merkki ja on tämmöinen musta puu, taisi olla blackwood, mattapintainen, heillä mitä kutsuvat sitä ja oli mun mielestä tämän kalustetason kanssa niin sopii juuri yhteen ja saadaan siitä semmoinen musta matta peittävä pinta ja tarkoitus tällä alakerran keittiöllähän on, että se sulautuu tänne, että kun me laitetaan valoja täältä pois, niin keittiö käytännössä sitten sulautuu tänne massaan eikä näy sieltä sitten tähän ympäristöön. Sitten me saatiin tämä allas tänne valmiiksi ja altana meillä nyt tässä toimii sitten Blancon Dalaco 6 ja altaasta nyt sitten saatiin suositeltavaa ja myös hanoista, että se mattapintainen, mattamusta ei välttämättä ole se kaikkein paras vaihtoehto, koska sitten kun siihen osumia tulee, niin se pinta saattaa siitä naarmuuntua tai lähteä palasia pois ja sieltä alta sitten paljastuu kirkas metalli. Niin suositelma sitten oli tämän mattamustan sisältä antrasiittipintainen allas ja se on nyt sitten valittu meillä tänne sekä yläkertaan ja ihan minusta
ei ole täysin musta, mutta ajaa asiansa ja ehkä hieman vähemmän siinä näkyy sitten niin kuin roiskeet ja lika, kun se ei ole ihan täysin matta musta. Hana oli viimeinen, mikä meiltä tosiaan puuttui ja sitten ihan tuuri kaupalla löydettiin torista, joku oli myymässä tappelihanaa. Meillä on yläkerrassa myös tappelihana, krominen, mutta tänne sitten oli tarkoitus pitäisi saada tummempi, niin sitten löydettiin tämmöinen black kromi ja minusta erittäin näyttävä hana ja ehkä on sitten tämän alakerran keittiön tai baarin se keskipiste, niin sinänsä voisin sanoa, että hanalla on merkitystä, että se sitten näyttää myös hyvältä. Ja hanan tarkka merkki on Tappelin Arman-sarja ja sieltä 384 tämä hanan tyyppi. Siinä on astianpesukone liitäntä ja astianpesukone meillä sitten on täällä samanlainen kuin on yläkerrassa, kolmiosainen ja se sitten saa hoitaa meillä tämän alakerran astioiden pesun niin, että meidän ei tarvitse astioita täältä viedä sitten portaita pitkin tuonne yläkertaan pääkeittiöön. AEG 6000-sarjan astianpesukone ja myös AEG 6000-sarjan jääkaappipakasti meillä sitten on hankittuna tähän viereen. Mutta muuten on hienon näköinen keittiö ja tuli ehkä sanotaan hyvin lähde sitä, mitä oli suunniteltu. Ainoa ero oli tuo taustaseinä. Näytän teille. Eli taustaseinään piti tulla musta marmorilaatta, jota meillä täällä sitten asunnossa on. Yläkerran keittiön takatason olen tästä tehnyt ja sitten meillä on suihkujen takaseinät tehty samasta laatasta, mutta laattaa meni niin paljon, että meillä ei vaan yksinkertaisesti jäänyt sitä tarpeeksi, jotta se olisi riittänyt tähän ja en lähtenyt sitten palasista tekemään sitä, vaan päätettiin sitten, että käytetään tämmöinen alumiinitakalevy, joka oltiin sitten saatu tämän putkiremontin yhteydessä, koska se oli jäänyt ylimääräiseksi urakoitsijalta. Kiitoksia vaan. Ja se nyt sitten toimii tuolla taustalla veden eristeenä samalla tässä. En laittanut taakse erillistä vedeeristemassaa sen takia, että tämä baari täällä alakerrassa ei ole sitten pääasiallinen, jolloin tämän veden käyttö on aika minimaalista. Mutta nyt se saa olla tällä pinnalla ja tähän pintaan tietysti pystyy sitten myöhemmin tehdä vaihtoehtoisen pinnan, jos haluaa esimerkiksi PVC-muovilla tai jopa sitten laatoittamaan päälle, jos sitten halutaan, mutta mennään sillä ja katsotaan, miten silmä siihen sitten ajan kanssa tottuu. Mutta sellainen oli tämä alakerran keittiöprojekti ja nyt täytyy huokasta ja huokasen sen takia, että tämä oli viimeinen osa, joka meiltä puuttui tästä asunnosta ja nyt meillä on sitten tämä asunto valmis. Ihan pieniä listaviilauksia puuttuu, mutta niitä puuttuu aina, mutta isommat työt on nyt tehty ja olin itselleni luvannut, että ennen joulua tämän teen, niin nyt on 23. päivä joulukuuta, niin sehän on juurikin aikataulussa. Sanoisin, että aikataulu on ehkä semmoinen, mitä on vähän hankala sanoa, koska nämä työt on alkaneet jo vuosi sitten joulukuussa. Mutta ajattelin, että pannaan jouluhattu päälle ja pannaan vähän täältä pois valoakin, niin päästään joulutunnelmaan. Se on kohta ovella ja päästään ehkä pikkasen nostamaan jalkoja pöydälle. Voin sanoa, että ihan tarpeen on ollut, että tässä ollaan pientä taukoa odotettu jo tovi.
Niin näiden mietteiden kanssa haluan toivottaa teille oikein hyvää joulua. Kiitos, että olette jaksaneet tilata kanavan ja seurata tähän asti. Ja ensi vuonna sitten, kun yritys lähtee pystyyn, niin sitten lähdetään taas tykittämään täydellä teholla. Mutta nyt muutama päivä otetaan rennosti ja ollaan ihan perheen kanssa ja koitetaan olla tekemättä yhtään mitään, ainakaan remonttitöitä. Mutta oikein hyvää joulua, viettäkää mukavaa aikaa rakkaiden kanssa ja nähdään sitten ensi vuonna uusien videoiden parissa. Moikka!